Pursot on tänä vuonna 60 vuotta täyttävä alumiinin ammattilainen. Perheyritys, pääpaikka Suomessa täällä Nokian Siurossa. Tältä tehtaalta lähtee noin 18 000 tonnia alumiinia maailmalle vuodessa. Purso on hankkinut rekrytointikoulutuksen Aiko Akatemialta. Tämä on niinku tämmöinen tosi niinku hyvä yhteistyö itse asiassa niinku neljän kumppanin kesken. Että siellä on ollut Aiko Akatemia, Pirkanmaan ELY-keskus, Tampereen työvoimatoimisto ja Purso. Aiko Akatemia on vähän niin kuin Pursokin, tämmöinen niin kuin aika mutkaton, asiantunteva, joustava yhteistyökumppani meille. Me saatiin 8 uutta innokasta, osaavaa työntekijää. Ei ole mikään itsestäänselvyys tänä päivänä. No kyllä työkaverit kehuvat kovasti, eli juurikin se, että he on saanut pitkän perehdytyksen. Sitten kun he antoivat itse palautetta tästä koulutuksesta, niin muistaakseni palautteen keskiarvo oli 4.5/5. Eli kyllä hekin on ollut ihan tyytyväisiä saamaansa koulutuksen. Tämä projekti onnistui lähes 100%, niin ollaan kovin tyytyväisiä ja sitä on totta kai kiva sitten levittää sitä hyvää sanomaa.